Käydään nopeasti, tehdään jääkarhusta jaettuna, niin tehdään jääkarhusta nyörejä. Jääkarhusta tulee tosi upeat tasaiset nyörit. Kaikki kengän nauhat voi vaihtaa jääkarhun nyöreiksi. Tai voi tehdä niin kuin mä teen, eli mulla on kaikennäköisiä koruja. Korujen kaikki tämmöiset solmittavat jutut tulee upeat jääkarhusta, koska jääkarhu on hyvin helposti solmittavissa, kun taas ohukaisista kun tehdään hörhöjä, niin ne hörhöt sojottaa ja hörhöttää. Ja sitten jos niistä solmitaan tänne niskaan, niin ne myös sit töröttää. Sen sijaan jääkarhu taipuu hyvin, että sen saa hyvin solmittua. Ensin se, millä se tietysti lähtee, niin on jääkarhu, joka jaetaan kahtia. Sen jälkeen leikataan siitä jääkarhusta tommonen sentin soiro. Ja tässä toki sitten itse kokeilette, että minkälaista paksuutta haluatte. Mä yleensä sitten nämä päät vähäsen täältä niin kaventelen, etten jätä noin vaan ihan pikkasen silppasen sieltä vaan pois, niin tulee nätti siitä päästä. Laitetaan noin tohon. Täällä meillä on kuumaa vettä. Saippua on lionnut siellä vähän aikaa. Lisätään kiehuvan kuumaa vettä. Ja nyt mä nopsaa dippaan ton tonne ja nostan sen ihan tämmöisenä käppyräisenä ja lähden sit heti kuumana rullaamaan. Ja tää on nyt sit tosi tärkeetä tää, että sitä rullataan kuumana. Jos te rullaatte, teette sitä kylmänä tai jos ei teillä ole hyvää huovutusalustaa, tää on niinku aivan erinomainen alusta tässä, niin silloin sinne jää semmonen vuono, semmonen, että se ei menekään pyöreästi tasaisesti yhteen. Nyt tää on jo jäähtynyt, mä kuumennan sen uudelleen, mä teen sen nopeasti, mä en halua venytellä sitä tossa välissä. Ja oikasen tosta noin, että se ei ole koko ajan kierteellä. Ja rullauksessani ensin kevyesti. En paina täysiä, vaikka näyttäisi siltä, vaan ensin kevyesti. Ja sitten kun se lähtee hyvin sieltä pyörimään, niin sit saa lisätä sitä voimaa siihen rullaukseen. Ja nää tulee sit aika nopsaa. Koko ajan pidetään se lämpöisenä. Mä otan suoraan nyt tuolta kiehuvaa tuolta. Tää meidän nyöri rupeaa olemaan valmis. Huomaatte, että se on aika paljon pidentynyt siitä, mitä se oli. Ja mä sitä nyt koko ajan niin rullaan oikeasti ihan kovaa. Et niin kovaa kuin lähtee. Sen jälkeen kun se on valmis, niin sit se lypsetään ja tässä lypsämisessä se kans sit vielä venyy sitä pituutta. Ja sit mulla on kiehuvan kuumaa vettä, mihin mä upotan nää sitä mukaan kun ne on valmiita. Niin upotan ne sinne, että lähtee loput värijäämät pois sieltä. Ja sen jälkeen sitten annan kunnolla kylmää vettä. Et ihan jääkylmää vettä, vaikka upottaa sen sinne ja antaa olla vähän aikaa. Ja sitten vielä tää loppuniisto. Eli tämmönen niistetään siitä semmoiset ylimääräiset karvat pois. Ja sit vaan kuivaa. Ja sit tulee niinku upeita, tasaisia, kauniita nyörejä. Käydään samalla läpi. Tossa on noita koruja, vaikka täältä tämmönen näin. Ja tää on kokonaan tehty jääkarhusta. Nyt en avaa mutta näette, että näin se menee. Ja tällaiset korut, niin nää tulee kans ihan just tästä samasta ja samalla tavalla. Ja silloin mä oon lähtenyt liikenteeseen niin, että mä olen täältä vaan tehnyt. Ja muistakaa aina, jääkarhu pitenee hurjasti, siis jaettunakin, niin se pitenee hurjasti, kun se huovutetaan. Eli näistä, mitä nyt on leikkaamassa näitä hapsuja, niin näistä tulee näin pitkät, että siihen tulee vähintään se 10-15 senttiä lisää pituutta. Ja täältä, koska mä sanoin, että toskin mä halusin pikkasen nipsasta sieltä päästä, eli vähän kaventaa sitä päätä, niin mä otan vaan tuolta, kavennan sit tuolta päästä. Mutta tällä lailla vaan tulee tämmönen hapsureuna. Tän voi sit toki sitten tän hapsureunan leikata siis kokonaan vaikka auki, jättää tänne juurta, taas avata, kissaharjata ja liittää se johonkin mieluiten niin, että sitä kurtataan, niin siitä tulee sitten kaunis sellainen jääkarhuryöppy. Mutta että noissa koruissa lähtö on tämmöinen.